Tervehdys kirjastoauto Kirrestä. Me olemme Tuusulan kirjaston maskotitta, Kuja Jekku. Tänään haluamme esitellä teille uusia kivoja kuvakirjoja. Joo, olemme lukeneet hurjan määrän kirjoja ja ajattelimme, että teistäkin olisi kiva nähdä, mitä kaikkea uutta kivaa täältä löytyy. Ehkäpä näistä kirjoista löytyy teillekin uusia lukuvinkkejä, joita voitte tulla lainaamaan luettavaksi kirjastoautosta. Kerrotko, Takku, minkälaisia kirjoja olet lukenut? Joo, mielelläni. Ensimmäisenä tässä Jenni Tuomisen ja Jukka Pylvään kirja Jengi vuoden aikojen lumoissa. Se on hauska kirja, jossa käsitellään eri vuoden aikoja, mitä kivaa silloin voi tehdä. Sitten on Saunasankarit, Elina Pulli, Minna Mäkimä. Siinä ystävykset leikkivät saunaa. Ja mukana on eräs tyyppi, joka kutsuu itsensä saunasankariksi. Oikein värikäs ja mukava kirja on Pipsa Pentin Lyyli ja karmea värin käsitys. Siinä on erilaisia juttuja väreistä, miten värejä voi käyttää esimerkiksi tunteiden ilmaisussa ja muussa. Ninni Oljemarkin Museo kaikille on myöskin kirja, missä on paljon väriä. Siinä ystävykset maalaavat tauluja ja tekevät taidetta, perustavat museon. Kerttu Rahikka ja Nadja Sarel, Else ja Lauri kierrättävät. Hyvin ajankohtainen kirja kierrätyksestä, kivoja ideoita ja vinkkejä. Elina Komulainen ja Mirka Tuominen, Mekon matka. Se on kaunis kirja, jossa tyttö saa kauniin mekon, mutta se hukkuu. Ja mitä kaikkea sitten mahtaakaan tapahtua. Vielä yksi hauska kirja tähän pinoon. Depi Liori, Lukutoukka. Minkälainen lemmikki mahtaa olla lukutoukka? Onkohan se vain toukka, joka syö kirjoja, vai tuleekohan siitä jotain paljon jännittävämpää? Entäs sinä, Jekku? Mitäs kirjoja sinä haluaisit esitellä? No minun suosikkeeni ovat tietenkin kettukirjat, joita löysinkin aika monta. Ensimmäisenä Hannu Laakson kirja Me kettuset. Siinä kerrotaan kettuperheen seikkailuista. Se oli tosi mielenkiintoinen. Sitten on Ulla Sainion Karhu ja kettu. Karhu ja kettu matkaavat retkelle pohjoiseen. Siitä tykkäsin kovasti. Sitten tämmöinen kirja, joka sopii minulle. Kettupoika kiipelissä. Se kertoo melkein Jekusta, aina kiipelissä. Sinä kyllä todella joudut aina pulaan. No niin minä joudun. Ja sitten on tämmöinen kettujuttuja, kolme hännäkäistä tarinaa. Tämäkin on hyvä. Sitten on vielä ihan tämmöinen paksu kantinen kirja. Tämäkin on kiva. Siinäkin on kettuja. Kylläpä kuulostavatkin kivoilta. Minä voisin seuraavaksi esitellä muutaman ihan vasta tulleen kirjan. Tällainen ihana kirja, Johanna Lumpeen Viidakon väki ja puutarhan salaisuus. Siinä viidakosta paineet kaverukset, jotka ovat asettuneet nyt asumaan kaupunkiin, seikkailevat uusissa seikkailuissa. Mikähän mahtaa olla Cornelius Kirahvin oma juttu? Se selviää, kun luet tämän kirjan. Kirja, jonka sain tänään vasta käsiin, mutta aion kyllä lukea illalla, on Mikko Mallikkaan Salaiset maailmat. Siinä on kolme klassikkotarinaa, jotka kertovat Mikko Mallikkaasta. Mikko Mallikas on varmaan sinullekin tuttu hahmo, vai mitä? Joo, kyllä minä tykkään Mikko Mallikkaasta. Joo.
Toinen upo uusi tänään tullut kirja on uusi ryhmähau. Pennut pelastavat robotin. Ryhmähaut ovat aina hauskoja ja vauhtikkaita. Niin ovat. Ja kukas tykkää Pipsa-possusta? No, Pipsa-possu tykkää ainakin lääkäreistä ja hoitajista tässä kirjassa. Se on uusinta Pipsaa. Onpa tosiaan kivoja kirjoja. Minua kiinnostaa kovasti myös erilaiset kulkuneuvot. Ja löysin muutaman ihan hyvän kirjan. Tässä on esimerkiksi Ketterät kaivurit-kirja. Sitten Partioivat poliisiautot. Jännittävät junat. Ja Avuliaat ambulanssit. Ne sopivat varmasti pienemmillekin lukijoille, kun tekstiä ei taida olla liikaa. Minullakin on tässä muutama ihan pienille tarkoitettu kirja. Nämä ovat kovat sivuisia kirjoja, joita pienetkin voivat lukea. Tällainen kirja kuin Kiukuttaa. No, sehän jo kertoo, mitä siinä tapahtuu. Vauvaa kiukuttaa niin, että tulee savua korvista. Sitten on suloinen kirja Pupujussista, joka piilottelee suklaamunia, vai mitähän se piilottaakaan. Sitä voi pyörittää ja se liikkuu. Voit auttaa etsimään. Ja onhan meillä lisää Pipsa-possujakin. Pipsa-possu puistossa ja Pipsa-possu pelaa jalkapalloa. Molemmat ovat ihan pienten Pipsa-possukirjoja. Näytä se Peppi-kirja. Minä tykkään kovasti piilokuvakirjoista, koska mielestäni on hauskaa etsiä juttuja. Vähän kuin piiloleikissä. Niin, tämä on tosiaan Peppi-kirja pienille, josta voi myöskin etsiä. Oliko sinulla lisää piilokuvakirjoja, Jekki? Joo, kyllä näitä löytyy. Tässä on tämmöinen piilokuvakirja. Missä on koulureppu? Siinä etsitään reppua. Sitten on Mauri Kunnaksen Herra Hakkarainen huvittelee. Tämäkin on kiva. Ja sitten on tämmöinen prinsessakirja. Prinsessajuhlat. Sieltäkin voi varmaan etsiä jotakin. Siitä löytyy. Ehkä prinsessa. Ja sitten on tämmöinen Akuankan etsi ja löydä kirja. Missä Aku? Löytyyköhän sitä koskaan? Niin. Etsimiskirjat ovat kyllä hauskoja nekin. Ja monien suosikki ovat myös tutut kuvakirjasarjat. Niin kuin tuossa äsken jo nähtiin Pipsa-possuja. Tai löytyykö sinun pinostasi niitä lisää? Jo vain löytyy. Tässä minulla on kaksi Frozen-kirjaa. Frozen ja elokuva suosittu. Frozen 2. Tässä on se sama kirja. Niin, ne taitavat olla vähän erilaisia. Toinen on iso ja toinen pieni. Niin. Sitten löytyy Pikkuli-sarja, Pelko pois Pikkuli. Ja sitten on Pidä metsä siistinä Pikkuli. Tässä on tämmöisiä metsän eläimiä. En tiedä, onkohan siellä kettuja. Niin, en muista. Sitten on Veera Virtanen ja Kiusaaja. Nämä virtaset ovat ihan hauskoja. Sitten tämmöinen klassikko, Minttu ja ystävät. Ja katsopas Taakku, mitä täältä löytyy. Oi, lisää ryhmähauta. Joo. Pennut pelastavat apinat. Ja pennut pelastavat merioljon. Jännittävää. Ja mikäs täältä löytyy vielä? Katso Taakku. Sehän on uusi Tatu ja Patu. Oho. Näyttää aika vauhdikkaalta. Se on varmasti sinun makuusi, Jekku.
Joo, tässä mennään junalla 1100. Paljon oli siis tuttuja hahmoja seikkailemassa uusissa kirjoissa. Minä voisin vielä kertoa omista kaikista lempikirjoistani, mitä tässä näistä uusia luin. Niissä seikkailee eläimiä ja on vähän luontojuttuja sun muuta. Tässä oli tämmönen Julia rakastaa eläimiä, mikä sopii aika pienillekin lukijoille. Siinä Julia kertoo eläimistä ja mielellään halailee eläimiä ja kertoo, mitä niiden kanssa voi puuhailla. Toinen hauska kirja oli tämmöinen Saariston lapset, Pelle saa pienen eläimen. Siinä tämä Pelle-poika haluaa kovasti lemmikkiä ja lopulta saa. Täältä löytyy vielä Muumikirja. Muumipeikko Majakkasaarella. Niin, Muumikirja taitaakin olla tullut tänä vuonna tosi paljon, kun on taas kerran Muumien juhlavuosi. Oletko, Takku, koskaan käynyt Majakkasaarella? En ole käynyt. Entä sinä, Jekku? Kyllä minä muistaakseni olen kerran käynyt. Se olisi varmaan mielenkiintoinen matkakohde. Minulta löytyisi vielä lisää koirakirjoja, niin kuin tuo äskeinenkin. Tämä on Doris ja koiran virka. Siinä Doris selvittää, mikä on hänen hommansa, kun hän tapaa muita koirakavereita, joilla on erilaisia tehtäviä. On poliisikoiraa, vetokoiraa, jahtikoiraa. Ja Doris ihmettelee, että mikäs koira hän sitten on. Ja lopulta se selviää. Oikein kiva kirja. Sitten on kolmikkokirjoja, jotka niitä on tullut useampia. Nämä uudet ovat vähän tämmöisiä isompia muodoltaan. Tässä kolmikko on Metsäretkellä. Se on aika hauska kirja, mikä kertoo päiväkotikaverusten metsäretkistä. Sitten on Eläinseikkailijat, Klaara ja laulava orkidea, jossa jääkarhu Klaara lähtee maapallon toiselle puolelle sademetsään seikkailemaan ja etsimään. Sitten on tällainen kirja kuin Kasa. Se kertoo todellakin tuollaista kasasta, joka asustaa metsässä ja mitä siihen milloinkin kasaantuu. Käpyjä, lehtiä, kukkia eri vuoden aikoina. Kasan elämä. Ja oikein kaunis kirja kuvitukseltaan on tämä Merenneidot, Mustekalan syntymäpäivä. Siinä merenneidot lähtevät juhlimaan mustekalan syntymäpäivää. Se voikin olla vähän jännittävä juttu. Ja ihan viimeiseksi minun lempparinkin, Katri Kirkkopellon Viki ja pöljä päivä. Mitähän, Jekku, semmoisena pöljänä päivänä puuhataan? No sehän on minun ihan normipäivä. Niin, silloin saattaa sattua ja tapahtua kaikenlaista. Ja niin käy Pikillekin. Välillä vähän harmillisiakin juttuja, mutta siitä selvitään. Minulla on vielä täällä yksi kirja, Pipsa Possu. Oo, onpas monta Pipsaa tullut. No niin, kylläpä meillä on ollut kivoja ja innostavia kirjoja. Lopuksi, Jekku, minulla olisi sinulle vielä pari vauhtikasta kirjaa, jotka ovat taatusti sinun makuusi. Lars Noane ja Lars Rudbergin Hirmuvisko jengi ja mahdoton matka. Siinä riittää vauhtia. Samoin kuin Eläintarhan naamiaisissa. Miksiköhän nämä eläimet pukeutuvat? Naamiaistakin ovat aika hauskoja. Entäs Muttinen ja Vaari? Pysyykö Vaari Muttisen vauhdissa, kun hän hoitaa tätä koko päivän Muttisen äidin ollessa töissä? Ja jos tykkäät supersankareista, niin tässä kirjassa on Supersankarit kylässä. Se meinaa, olisikin varmaan vauhdikasta menoa. Ja tässä vasta huimakirja olikin. Kaikki meni, sanoi Nalle. Nallelle käy monenmoista ja kodista ei taida lopuksi ole jäljellä enää mitään. Mutta kaikista vauhdikkain kirja oli tämä Kanijengi kaahaa. Siinä ei ole päätä eikä häntää. Kanijengi todellakin kaahaa.
Vau. Minä tosiaan pidän vauhdista.